Hei, tänään me tehdään perinteinen suomalainen syksyhedelmän satosta tiivisteen mehua. Me tarvitsemme tämmöisen mehumajan. Joo, kattila on tällaisella. Ensimmäinen taso. Me laitetaan omena. Tehdään minä tänään omenamehua. Omena voi olla sellaisella, tai sitten voi leikata puoliksi. Ja viimeisellä tasolla on vettä. Laita vain pelkä vettä. Vesi voi olla melkoinen täynnä. Ja keskitaso tää tulee omenamehu tästä tänne. Ja täällä on tämmönen letku, mitä saattaa omena pois kattilasta. Ja muistaa, tää päällä pitää laittaa hyvin kiinni, että ei mehu vuota siellä ulos. Ja mä laitoin kello 2 tuntia. Muistaa tulee katsomaan välillä, ei unohdu koko kattila. Ja sillä aikalla voi tehdä vaikka kotityötä tai jotain muuta. Ja nyt me odotellaan. Joo, nyt meni jo 2 tuntia. Nyt voi alkaa laskea mehua. Ja sitten se ekatasoinen omena tulee tämän näköinen. Ja ne ovat tosi kuumaa. Pitäisi olla hyvin valvainen. Se ensimmäinen tasoinen omena on jo otettu pois. Laitetaan erillinen paikka. Ja sitten täällä jää se mehu. Ne on toinen näköinen. Nyt alkan laitetaan mehu puuloihin. Ja mulla on tämmönen puulo, lasipuulo myöskään. Ja lasketaan ne kaikki mehu puuloihin. Tavallisessa ruokakaupassa on saatavilla tämmönen atamo, mitä oli pitempään aikaa säilytystarkoituksen. Ja se myös vähän liipuu oma makusta ja erilainen omenasta. Jos sä haluat lisätä sokeria, tavallinen sokerikin käy myös. No, sitten se on valmis. Kiitos tänään omenamehua.